Kyllähän me tiedämme, että autoradat ovat kivoja laitteita. Ja autot yleensäkin. Autopelit, top-down racerit, radio-ohjattavat, niin poispäin. Kaiken näköiset vempeleet, joilla voi ajaa kilpaa ja puristella ja hyristellä ja kaahailla ja niin edespäin. Ja viime vuonna ilmestyi sellainen autorata kuin Overdrive. Valmistajana Anki, firma, joka tekee tekoälyleluja, tekoälytuotteita. Ja heidän Overdrive-autoratansa oli erinomainen, kerrassaan erinomainen. Tekoälyautoja, jotka ajavat kilpaa kännykän tai tabletin ohjaamina, kauko-ohjattuina, radoilla, jossa ei ole ollenkaan ratoja, tai siis reunoja, ei reunoja eikä uria, vaan autot pyristelevät siellä itsestään. No, ja totta kai tuotteita pitää aina päivittää. Ja tämän vuoden päivitys oli sitten tämän näköinen. Anki Overdrive Fast and Furious. Saman nimiseen elokuvaan pohjautuva versio. Tässä ajellaan Vin Dieselin ja kavereiden kerran kovasti kilpaa. Edelleenkin tekoälyohjatuilla autoilla. Tästä nyt näkee, että meininki on kovaa. On komeita kuljettajia tai karuja kuljettajia ja upeita autoja, kauniita kuljettajia ja päivitetty softa, päivitettyä firmwarea, päivitettyä appia ja ihan uusia ratapätkiäkin. Pohjimmiltaanhan tämä on aika lailla sama kuin edellinenkin. Eli radat, autot sopivat toistensa kanssa yhteen. Uusilla autoilla voi ajaa vanhalla radalla ja toisinpäin. Radan pätkät ovat sinänsä identiset, vaikka onkin nyt muutama uusi pätkä. Ja näitä voi yhdistää. Jos on vanha rata entuudesta ja ostaa uuden radan, niin sitten saa paljon isomman radan, plus saa tietenkin enemmän autoja sinne ajamaan. Tämähän oli alkuperäisenkin Overdriven yksi suuri, sanotaan, haaste. Eli autot on kalliita, eikä tämä peruspeli käynyt ihan ilmanekolle. Kun peruspelin mukana tulee kaksi autoa, ja tarvitaan kolme autoa vähintään, että on kiva ajaa, niin sillä tulee aika äkkiä hintaa. Jos ostaa molemmat nämä, niin sillekin tulee aika lailla hintaa, mutta sitten ainakin neljä autoa ja paljon ratapätkiä, joilla voi ajella. Uusia autoja. Esimerkiksi tämmöinen Fast and Furious -biili. Ja tämmöinen tuttu latausasema. Eli tämä laitetaan USBilla kiinni johonkin ja autot siihen ja sitten latautumaan. Tässä videolla näkyy pikkusen sitä, kun miten me rakenneltiin rataa ja ajettiin radalla. Ja varsin kivaa oli. Toimi muutoin aika hyvin, mutta yksi pieni pulma tässä huomattiin. Eli autot, kun on paljon autoja samassa tilassa ja nämä käyttää Bluetoothia keskenään viestimiseensä tai pelaajan kanssa viestimiseen. Ja sitten taas VLANia käytetään kaikkien pelaajien väliseen viestintään. Niin kun yhtäkkiä sulla onkin tosi paljon autoja samassa tilassa, ajamassa radalla ja latautumassa vieressä, niin koko huone on täynnä Bluetooth-kaaosta. Ja Bluetoothissa ei ole erillisiä kanavia, joten kaikki ne viestii keskenään päällekkäin. Ja sitten rupesi olemaankin aika vaikea saada yhteyksiä pysymään tai yhteyksiä syntymään. Kun latausasema, tuo äskeinen vekotin, kun se siirrettiin toiseen huoneeseen, niin siinä vaiheessa homma selkeni ja pelaaminen rupesi sujumaan tosi kivasti. Ja sellainen pulma kanssa kävi ilmi, että siinä missä tavallisella perinteisellä autoradalla, tyhmällä autoradalla tai nykyaikaisella esimerkiksi Scale Strixin digitaaliradalla, autot pistetään radalle ja rän. No, ensinhän ne pitää ohjelmoida, ei voi olla liian helppoa sekään nykyään. Mutta sitten vaan ajellaan. Kaikki on tasavertaisia. Tässä yhden pelaajan, vähintään yhden pelaajan, on täytyy pelata yksin peliä tai sitten kampanjapeliä, monipelikampanjapeliä niin, että peliin, appiin saa avattua kunnon monipelitiloja. On muuten aika helvetin mälsää ajaa porukalla kilpaa niin, että autot vaan ajaa siinä ympäri. Kun olisi erilaisia monin pelimoodeja, olisi aseita, autoja voisi päivittää, mutta ei.
kun kukaan ei ole unlockannut lisää pelitiloja, niin sittenpä ollaankin vähän jumissa ajamassa sitä yhtä ja samaa tylsintä tilaa. Eli siellä pitää olla aina yhden, vähintään yhden pelaajan sellainen, joka on grindannut peliä auki, että päästään ajamaan kunnolla. Mutta mennään nyt katsomaan ihan kunnolla tätä rataa. Ja kuunnellaan lisää, minkälaista on uuden Anki Overdriven ajaminen. Pahoitteluni valaistusolosuhteista, koska siellä oli aika hämärää, lisävalot ei paljon auttaneet ja kuva oli vähän synkkää. Mutta mennään ajamaan. En mä mitään ole miettinyt, että se pitäisi se PC pystyttää tänne jonkin ja sitten mitä tässä on hirveän myöhään varmaan. Ehkä pitäisi tätä pelin neuvotoa tällä jälkeen. Kysy yhdessä on menemään. Koko ajan nää jää juuri. Mä kyllä vielä pyörin täällä, mutta... Tiivonen on hieman. Ja nyt se pääsee tänne, ole täällä. Paljon pikkuilla koskaan, sinä sinä olet. No, me ollaan napasta pikkuilla. Niin, se on sinulle pikkuilla. Tämä juus oli, kato, se oli niin kosteita ja siis kaksi. Se oli vaan huvittimalla, niin voitsetta oli ollut tuota niin kuumessa. Super Traxidon Jump se väittää, mutta ihan hyvin. Se meni piiloon. Ajaanko vaan vadua kiinni siellä? Niin punainen oli tietokone. Trumpia tuotu niinku yhtään lähemmäksi, niin se olisi niinku tosi kiva. Kyllähän sitä voi kääntää koko rataa seuraavaa ajoa varten vähän. Niin, sit ne koilla pääsit. Joo. Thank you.